ihmisten ihmeessä ja tota, niin, niin semmoisilla pienillä asioilla ei ollut niin paljon merkitystä, kuin nykypäivänä pienillä asioilla on merkitystä, mutta isolla asioilla ei ole merkitystä. Se on totta. Että niin kun me mennään ihan semmoiselle niin juuritasolle, niin ihmiset tykkää samanlaisista ihmisistä kuin itse ovat. Mm. Ja sitten kun mennään siihen, että on samanlaisia ihmisiä kuin itse ovat, niin loppujen lopuksi mennään siihen, että kukaan ei tykkää kenestäkään muusta kuin itsestään. Mm. Ja sitten kun mennään siitäkin pidemmälle, niin kukaan ei edes tykkää itsestään. Mm. Tämä on kyllä tosi diippiä. Että se menee ihan niin pitkälle. Se menee esimerkiksi oudoksi narsismiksi. Mm-hmm. Mm. Mutta niin, sun tarinassa mitä on niin kuin monia asioita, mistä pystyy niin kuin ottaa opiksi. Ja Inshallah. Ja mä pystyn itse niin kuin samaistumaan moniin asioihin. Ja ehkä yksi niin kuin semmoinen asia, mikä jatkuvasti toistuu, on semmoinen, että sulla on niin kuin hengellisyys ja sit maallisuus ja sit niiden balanssin löytäminen. Ja sit niin kuin mennä ääripäästä ääripäähän ja sit niin kuin tasoittuu silleen. Rahmanin suurassa oli just se, että don't go beyond the scales. Mm. Eli vaat, pitäkää vaat tasa. Ehkä se on just tässä semmoinen, että koska profeetta Muhammad sallallahu alaihi wasallam rauhainen sielulle, niin hän eli tasapainossa sen maallisen elämän kanssa, mihin liittyy vaimot, siihen liittyy kaupankäynti, siihen liittyy julkinen tota, niin palvelu, mitäs kaikkea? Hallinto, virat niin sanotusti. Kodissa käynnit, sille, että sosiaalinen kanssakäynti. Hän kävi kodeissa ja poliittinen elämä. Että kaikki oli tasapainossa sitä, että hän oli aikaa perheelleen ja aikaa sahavoilleen ja aikaa myöskin sodille. Hengille. Ja sodille. Että hän kävi itse myöskin itse puolustussotaan, hän kävi itse henkilökohtaisesti siellä sotimassa, eikä hän vaan seisunut siellä linnakkeessaan silleen, että lähtekää te pojat, hei vähän hoitamaan hommia, mä jään tänne chillaan mun vaimojen kanssa. Niin. Et monissa tilanteissa hän niin kuin itse oli ensimmäinen, joka meni eteenpäin. Esimerkkinä. Esimerkkinä. Mun mielestä ylipäätänsä se, että elää esimerkkinä. Mutta tota, tästä tulee mieleen buddhalaisen tradition, niin kuin mä kuulin tällaisen. Mm. Mä kuuntelen myös niin kuin muiden. Siisti. Mä haluan oppia, koska mun mielestä siinä on se tarina, on se, mikä mistä meidän pitää oppia. Mm. Ja monesti, yhtenäisyydet. Joo. No monesti niin kuin mä katson niin kuin hindi, mä olen alkanut tutkia vähän se hindulaisuutta. Joo. Ja siinä on niin kuin, jos sä kuuntelet niitä tarinoita silleen, että okei, nämä on tarinoita ja niistä pitää ottaa opiksi. Mm. Makes sense. Mutta jos sä kuuntelet niitä, että silleen, että tämä on historiaa niin kuin kirjaimellisesti, doesn't make sense. Right? Joo. Esimerkiksi siinä oli, mä muistan, oliko se Krishna, ja joku pölli hänen vaimonsa, ja sillä oli 9 päätä tällä henkilöllä. Ja sitten Krishna meni ja päihitti tämän vastustajan. Mm. Tämä on niin kuin parafraisattu nopeasti, vaan vedetty läpi tarinan. Ja siinä on 9 päätä, sitten niin kuin katkoi jokaisen pään. Ja sitten myöhemmin Krishna oli niin kuin tosi surullinen ja katui. Ja sitten kysyttiin, että miksi Krishna katui. Ja se sanoi, että tällä henkilöllä oli 9 päätä ja 8 niistä oli pahoja. Ne oli niin kuin huonoja asioita, tiedätkö, vihamielisyys, katkeruus, what not, erilaisia personality types. Mm. Ja sitten oli 1 pää, mikä oli hyvä, mutta se katkoi myös senkin. Ja se sanoi, että mun olisi pitänyt katkoa sitä päätä. Että tämä pää oli kuitenkin hyvä. Ja jos, mitä mä sain niin kuin itse opiksi siitä on se, että on ihmisiä, ja me ollaan eri mieltä asioista, ja meillä saattaa tulla kränää joskus, who knows. Mutta meidän ei pitäisi vihaa toista henkilöä, vaan enemmänkin niitä asioita, ja identifioida niitä asioita, näitä päitä, niin sanotusti. Sitten ehkä viimeinen tarina, mikä on buddhalaisuudesta, mikä ehkä tavallaan sä voit samaistua, tai mä näen niin kuin joitain asioita, mitkä ehkä liittyy tähän samaan tarinaan. Buddha, eli The Enlightened, niin tota, niillä oli semmoinen tapa, että ne vaelteli ihmisen kodissa niin kuin paikasta toiseen. Sitten aina kun ne pysähti jonnekin, niin ne meni kavereiden, tai niin kuin paikallisten luo. Joo. Ja niillä oli semmoinen vähän niin kuin tariika, tai semmoinen tietynlainen veljeystunta, jotka niin kuin liikkuu paikasta toiseen. Vähän niin kuin tabliik. Joo. Tablik, Khruj, menee ulos. No mut anyway, kohta tablikit on silleen, what the hell, mitä te puhutte meistä. No sit oli tää henkilö, joka kuului siihen veljeskuntaan, yksi Buddhan veleistä. Oli se oikea veli tai ei, niin ei ole relevantti kysymys. Niin hän meni niin kuin prostituution luo.
yöksi, niin kuin otti sen paikaksi semmoiseksi niin kuin yösmajaksi. Ja sitten mitä tapahtui, että monsuunin aikaan niillä oli semmoinen laki, tai ne päätti, että ne on aina 2 kuukautta tietyssä paikassa, että ne ei ole vaan muutaman yön ja lähde pois. Niin hän päätti mennä, niin kuin, tai tämmöinen nainen niin kuin pyysi, että okei, sä voit tulla mun luo kylälle. Mm. Että se on niin kuin ollut aina tapana, me tiedetään niin kuin profeetat, ne aina majoitti ihmisiä heidän kotiin, niin. Ja se on niin kuin semmoinen hyvä tapa myös niin kuin islamissa ja monessa muissakin uskonnassa, että niin kuin antaa yösiä ja se on niin kuin semmoinen hyvä hyve. Niin sitten kyläläiset tuli Buddhan luo ja sanoi, että hei, sun veli on niin kuin prostituution kanssa, tiedätkö, niin kuin meni hänen luo. Että eikö tämä ole niin kuin vähän väärin, että olette pyhiä ihmisiä, what not, te olette niin kuin hengellisiä ihmisiä. Ja sitten Buddha sanoi, että jos tämän prostituution elämäntyyli, vähän niin kuin diin, elämäntyyli, elämäntavat, on parempia kuin meidän elämäntyyli, mitä me eletään, niin sitten mun veli seuraa häntä. Mutta jos mun veljen elämäntyyli on more superior, parempi, niin silloin hän seuraa häntä. Että tässä, let's put them on par. Pistetään ne niin kuin, katsotaan kilpailu, mikä tämä kilpailu on. Ja katsotaan, kumpi voittaa tämän kilpailun. Mm. Sitten mitä tapahtui? Tämä henkilö oli siellä, söi siellä ja tälleen. Sitten se nainen niin kuin tanssi. Se kuuluu niin kuin meidän intialaisen kulttuuriin. Mm. Se ei välttämättä ole aina seksuaalista se tanssi. Mm. Tai silleen. Ja sitten se oli siellä. Ja sitten 2 kuukauden päästä tämä henkilö tuli takaisin siihen joukkoon. Ja hän ei tullut yksin, vaan tuli toinen henkilö, jonka luona hän oli. Ja hänkin halusi tulla munkiksi. Joo, naismunkiksi ja ne voi mennä avioon sitten. Ei ne voi kai mennä avioon. Ei se pointti ole siinä se avion juttu, vaan se pointti että jos sä tiedät sun totuuden ja sä tiedät sen, että kuinka hyvä se on, niin se päihittää sen toisen totuuden. Kyllä. Tai tiedät sä, mitä meinaan. Että se näytti, että you know, this is my lifestyle and I'm really good and comfortable with this. I don't have any problem with this. Mutta niinku islamilainen versio tuosta olisi ollut, että se nainen olisi tullut mukaan ja se olisi ollut senkaan aviossa vielä ja sitten se olisi harjoittanut sitä samaa juttua. Jep, mutta mun keilla vähän erikois. Mutta mä en tiedä sitä, että onko se sitten niinku tekee sitten salassa. No mitä ne tekee oikeasti, niin en mä tiedä. Miten monet imamit tekee oikeasti. Mä oon kuullut sitä, että munkit ja nunnat, niillä oli sellainen salainen kammio tuolla Meksikossa, missä me käytiin. Okay. Niillä oli sellainen pussauskoppi, missä mennään sellaiseen huoneeseen. Ne teki jotain muut kuin vaan pussassa. Veikkaan. Niin, silleen sä juttelet toisesta kulmasta toiseen kulmaan, niin sä pystyt kuulemaan toisen kuiskauksia, kukaan muu ei kuule. Siinä oli sellaisia. Joo, mun mielestä muutenkin, että niinku ihmisten... Tiedätkö, mikä se syy on, miksi niinku monista perinneissä oli silleen, että papisto, olkoon se niinku kristinusko tai... Joku muu. No, muslimit saa aina niin kuin mennä naimisiin enemmän kuin kerran. Tai siis 4 vaimoa maksimissaan. Kristitytkin saa. Joo, mutta siis se on mennyt siihen suuntaan, että papisto niin kuin yleisesti, riippuen tietenkin lahkosta, ne ei saa niin kuin avioutua. Tiedätkö, mikä se syy on siihen? Se on varmaan se, että ne ajattelee, että se askeesi vie sua lähemmäksi Jumalaa, että sä pystyt niin kuin harjoittamaan sitä askeesia. Voi olla, mutta tiedätkö, mikä mun mielestä se on? Tai mitä mä oon ymmärtänyt? No. Se on sen takia, että kirkolla on tosi paljon perintöä, että niiden lapset ei peri sinne. Okei. Oletko miettinyt sitä? En ole kelannut tuota. Koska se olisi muuten tosi epäreilua, että kaikki maksaa jollekin veroa. Ja sitten niinku niiden lapset vaan tietysti, niinku nauttii ja kylvii siinä. Niinku. Kato Vatikaan, niinku, nehän siellä törkeästi rahaa ja taideteoksia ja what not, tietysti. Niin se on ainoa tapa silleen, että okei, you can live this luxury life, mutta you ain't gonna have kids, mate. Tiedätkö? Mä veikkaan, että se on niinku ehkä yksi niistä. Make sense? Kyllä se niinku mietin sense. Ennen vanhaa, tiedätkö? Niin. I don't know. Mut siis se on se, niinku, mä tiedän sen, että naisia pidetään niinku lihan. Mä halutaan aina syyttää naisia. No, siis ne on syyttänyt, siis miehet on syyttänyt silloin niinku siitä, että he eivät voi olla niinku lustful without women. Vaikka ne olisi askeetikkojakin, niin silti naiset pyörii niiden mielessä, että ne yrittää päästä ihan hirveästi kauas siitä niin kuin, himon niin kuin siitä, että nainen on se paha, nainen on se, joka aiheuttaa ihmisessä himoja ja muita, että himo on väärä. Mm. Että sulla on niin kuin,
Himo on kuin nälkä, tiedätkö? Jossain vaiheessa sulla tulee nälkä. Niin. Sitten se on, miten sä käsittelet ja mitä sä syöt ja niin edelleen. Kyllä, kyllä. Mä veikkaan, että se on aika paljon. Ja sitten jotenkin se sellainen, niin kuin... mitä mä nyt olin sanomassa? Sorry. Eikö himo on nälkä? Että ihminen niin kuin... on kuitenkin 360. Ja jos susta puuttuu joku osa, sä et pysty täyttämään sitä tyhjiöä jollain niin kuin hengellisellä harjoituksella, koska ihminen ei ole tehty enkeliksi. Ja nämä niin kuin tietyt esimerkit, vaikka esimerkiksi Jeesus, joka ei kerennyt mennä naimisiin, niin häntä pidetään niin kuin semmoisena, koska hän oli askeetikko muutenkin ja söi vähäsen ja liikkui koko ajan ja oli vaan miesten kanssa, mutta hän oli silti naisseuraajia ja niin kuin läheisiä naisystäviä. Niin hän ei mennyt avioon siinä aikana, kun hän eli. Niin se tarkoittaa sitten, että heidänkään eivät voi mennä avioon. Että he haluaa seurata niin kuin Jeesuksen sitä tietä. Ja tämä on varmaan aika monen Allahin koettelemus periaatteessa, niin kuin, että onko se sunna, Jeesuksen sunna, seurata Jeesusta, olla askel. Kirjaimellisesti. Mutta ei mekään aina seurata niin kuin profeetta Muhammedin salamia niin kuin kirjaimellisesti. Mutta niin mut se on se, että kun Jeesus sanoi itse, että minun jälkeeni tulee lohduttaja, comforter, joka on sitten Ahmed. Kreikaksi se on parakletos ja sitten se on arabiaksi Ahmed. Niin, että Ahmed tulee, ja he ajattelee tietysti kristityt, että se on pyhä henki, mutta kun se ajattelee oikealla tavalla, niin se on profeetta Muhammed, joka tulee täydellistämään teidän uskontonne. Eli tulee tuomaan ne kaikki asiat uudestaan esille, mitkä oli peitossa, koska ne oli tehty niin vaikeaksi. Että juutalaisten elämä oli siinä vaiheessa sitä niin kuin lakia lain perään, ja sitten oli niin kuin sitä ei saa syödä, ja tuota ei saa syödä, ja tätä ei saa syödä sen takia, että me rikottiin paasto, siis sapatti. Että lähti tietyt safkat lähti pois kokonaan juutalaisilta sen takia, että ne kävi kalastamassa sinä päivänä, kun sapatti, ja niin kuin siirti sen sapatin seuraavalle päivälle ilman Jumalan lupaa. Niin nämä on mielenkiintoisia läppiä sillä tavalla, että samaan aikaan sinulle tulee uskonnosta hardimpi, ja sitten sinä vielä niin yrität tapatuttaa loppujen lopuksi sinun niin kaikkia profeettoja, ketkä yrittää sinua käskeä vähäsen chillaamaan. On se mielenkiintoista, että samaan aikaan meilläkin tuntuu, että meidän uskonnossa islamissa niin se on sama trendi. Että se ei ole vaan ehkä niin pitkälle mennyt, mutta se on kuitenkin... Sama trendi näkyy siinä, koska periaatteessa kun Jeesus... niin kuin... palasi takas niin kuin rabbeen luo niin kuin vanhempana miehenä. Ja sitten, niin kuin, miten ne sanoi silleen, että hei, kuka täällä... Kun hän alkoi niin kuin väittele siinä mielessä, mutta käydä keskustelua niin kuin rabbeen kanssa. Ja sitten ne sanoi silleen, että no, kuka tämä lapsi on, tiedätkö? Niin kuin, että nuorempi henkilö, kun tulee kertoa meille, miten nämä asiat pitäisi olla, tiedätkö? Niin, ei tullut nöyryyttä siinä mielessä. Niin, ei me kuunnella sua... niin kuin, on hiljaa, tiedätkö? Ja sama juttu näkyy niin kuin meidän yhteisössä niin kuin jotkut sedät tai silleen, on silleen niin kuin, jos sä oot niin kuin nuorempi henkilö, sanoit jotain fiksuus, no silleen, kuka sä oot, tiedätkö? Ja niin edelleen. Mutta siis, tiedätkö, toi sama ihmisluonne niin kuin periytyy ja näkyy jatkuvasti eteenpäin. Mutta musta tuntuu, että yleisesti ollaan menty parempaa suuntaa. Ja, niin kuin. Kyllä siis islam on ainakin mun elämässä, niin se on pelkästään vaan helpottanut. Sä oot löytänyt semmoisen hengellisen tasapainon itsellesi. Todellakin. Ja sitten se sellainen, että asiat menee tasapainossa ja just nämä vaat pitää olla tasapainossa. Että... Ja sitten se on hyvä, että kaikki noin, mitä sä teet, syöt vähemmän, nukut vähemmän. No ilmaisia. No ilmaisia terapeutteja. Ne ei maksa mitään. Niin. Jos sä poltat tai juot, se on niin kuin money. Se siinä menee paljon. Mutta nämä asiat on ilmaisia. Me ei arvosteta niitä sen takia, koska ne on ilmaisia. Ne on liian helppoja, niin sanotusti. Niin. Ne on liian helppoja ratkaisuja, tiedätkö? Ja toinen on sitten kanssa se, että minkälaista safkaa syö. Organista. Ja sitten vaimo ehdotti sitä, että nyt lopetetaan käymästä syömässä ei-muslimipaikoissa. Koska siellä on alkoholimyyntiä ja kaikkea tämmöistä. Oli se nepalilaista tai mitä tahansa herkkuu. Niillä on alkoholit myynnissä siellä. Sä saat siitä haramiin silleen. Niin kuin. Sä haluat puhdistaa itseäsi niin monelle eri tavalla kuin mahdollista. Koska sitten siitä se riippuu se, että sun elämään tulee baraka. Joo, ja puhutaan tästä vähän barakasta. Musta tuntuu, että se on semmoinen ehkä hyvä asia, mihin me halutaan sitten lopettaa tämä koko show. Mikä on baraka? Se on silleen, että vaikka sulla olisi vähän, jos sulla on barakaa, niin se riittää enemmän. Siunaus, sanoisit sitten siunaus. Joo, siunaus, kyllä, kyllä. Joo. Et jos sulla on vähän, mutta siinä on siunattu se vähäisyys,
niin se on parempi kuin se, että sulla on paljon ja sitten se on semmoista niin tuhlaavaisuutta ja semmoista, missä ei ole siunausta, niin sä häviät siinä, sä menetät, sä et saa siihen samanlaista. Niin sä et saa samaa intoa siitä. Intoa eikä pitkäjänteisyyttä ja pitkäkestoisuutta. Baraka on laatu. Joo, kyllä, kyllä. Eikö se ole? Se on semmoinen tietynlainen laatu. Sä voit elää pitkää elämää, mutta siinä ei mitään barakaa. Mm. Sä voit elää lyhyen elämän, jossa on täynnä barakaa. Sä voit elää semmoisen siunatun elämän. Full life. Merkityksellistä ja semmoinen erilainen. Kyllä. Tuo on hyvä tuo merkityksellinen, koska se on merkki. Sulla on paljon merkkejä elämän aikana silleen, mistä sä voit niinku jälkikäteen miettiä, että toikin asia tuossa se tuli just siihen aikaan ja siihen kohtaan ja silloin ja siihen, niinku, siihen tunteeseen. Että... Onko sulla vielä mitään viimeisiä sanoja, mitä sä haluat sanoa ihmisille viimeisiä, jos sun pitäisi kiteyttää jotain? Joo. Etsikää häntä, niin hän tulee teidän luo. Listen to the man. That's what it is. Yes, missä sut voi löytää? Niinku missä eri kanavoissa sut voi löytää? Facebookissa, onko sulla joku tykkäyssivusto? Mulla on PL is back. PL is back. Sitten sulla on Spotify. Spotify löytyy PL artisti nimellä ja sitten on Instagrami on PL official. Yes. Mä pistän kaikki noin show descriptioniin. Okay. Niin sit jengi pystyy klikkailla siellä suoraan ja mennä kuuntelemaan sun juttui. Siisti. Ja sit sulla on SoundCloud. SoundCloudissa on Pial is back. Jahja Kajak. Ja Jahja Kajak. Yes. Vai onko se pelkkä Pial? Mä pistän ne sinne. Kun kirjoittaa Pial, niin kyllä sillä mun mielestä pitäisi löytyä. Eiku Pial Beats, sillä löytyy. Eli meitä sinne on rytmejä. Okei. Okay. Mut hei, myöhemmin sit mä editoin tämän videon, niin sä voit pistää kaikki yhteistyötä, jotka sä haluat tänne alas. Niin pistän siitä lisää sinne. Pial. Voit tehdä mulle palveluksi. Kerro jengi subscribea. Hei, sun on pare ottaa iisisti. Ei tarvitse mitään hiisittellä. Mutta sanotaan näin, että oo hellä ja subscribea tää lähellä tai kaukana. Damn. Listen to the man. Mun hyvä ystävä Pial Janne. Hei, kiitos, että sä jaat näitä arvokkaita tarinoita. Ja uskalsit niinku oikeasti sanoa näistä asioista. Mä tiedän monen ihmisiä, jotka ei uskalla sanoa, ja mä tiedän moni ihmisiä, jotka pystyy samaistumaan. Mä pystyn samaistumaan sun tarinaan. Ja meillä on kaikilla niinku vaikeeta. Elämä on vaikeeta ja rankkaa. Mm. Ja se, että sä pystyt niinku puhua siitä sellaisena, mikä se on, on mun mielestä rohkeus. Kyllä, ja mä arvostan sitä. Samoin mä itse koen sen, että se on mun tehtävä. Että olla semmoinen rehti, mutta samaan aikaan avoin, jolla on kuitenkin suljetut ovet. Ja se suljetut ovet on se, että kaikissa meissä on salaisuuksia ja niistä puhuminen aina välillä, silloin täällä on tietyissä kohdissa, niin ei ole huono asia, jos ne on opettavia, jos ne on opettavia kautta tämmöisiä, niin kuin, että mä koitan auttaa tällä kuulijoita ja katsojia, että jos teillä on samantyylisiä ja samanhenkisiä kokemuksia kautta taisteluja, niin älkää luovuttako, vaan uskokaa siihen, että kaikkeen haasteeseen ja vaikeukseen tulee loppujen lopuksi helpotus. Tuohon on hyvä lopettaa. Meidän artisti, miten sä sanot, asteikko? Askeetikko. Askeetikko. Askerik. Niin, eikö se ole askerik? Askerik. Okei, okay, mä luovutan. Mut joo, kiitos tosi paljon kaikista näistä viisaista sanoista. Ja siunauksia sun elämään. Samoin veli. Ja sun perheelle. Todella mielenkiintoinen henkilö, Janne Jahja Kajak. Käykää ihmeessä kuuntelemassa Janne musaa. Linkit löytyy tästä alhaalta. Ja hei, jos te ette ole vieläkään subscribannut tähän showhun, niin ihmeessä tilakaa tätä kanavaa, niin saatte lisää matskua. Kommentoikaa, mitä asioita tämä video herätti teissä. Kiitos ja pysykää terveenä. Moro!